Päivi Lehtonen, mitä kuuluu tänä päivänä Teivo Raviradalle? No kiitos, kyllä meille kuuluu ihan hyvä, että tässä nyt alkuvuosi kovasti tehty töitä, tiistai-ravit on pyörinyt tässä vakiona, pyörii toukokuun loppuun asti ja sitten myöskin uuden hallituksen kanssa tehty strategiatyötä ja linjauksia ja nyt uuden strategian mukaisesti niin pyritään panostamaan täällä nyt meidän hevosen omistajien, valmentajien, hoitajien, totta kai hevostenkin olosuhteisiin ja pyritään siihen, että Teivoon on mukava tulla. Yhtä lailla tietenkin niin kuin myöskin tärkeää se, että saadaan markkinoitua tapahtumia ja saadaan uusia ihmisiä raveihin. Näin ollen meillä oli naistenpäiväravit tuossa naistenpäivänä ja nyt tästä jatketaan kasvattajaraveilla 5.4. Ja sitten otetaan myöskin ihan miehille omat ravit tuossa toukokuun alkuun, että niitä on tässä nyt viimeksi tänään suunniteltu, että millaisella äijämeiningillä mennään Teivossa. Mitenkäs toi käytännössä naisten ja miesten ravit eroaa toisista? Se on varmaan ehkä enemmän niin, että naisille niin me tehtiin ihan semmoinen niin kuin juonnettu ravi-ilta, jossa me naisille niin kuin käytiin läpi pelaamista, miten totopelejä pelataan ja meillä oli myöskin siellä semmoinen niin kuin ihan yhtenä teemana hyvä olo ja oli erilaisia tuoteesittelyitä ja totta kai sitten tärkeällä elementtinä oli myöskin se pelaaminen, eli opiskeltiin millä erilaisia pelimuotoja ja musta tuntui, että meidän vieraat pääsi tosi hyvää vauhtia ja siellä oli niin kuin hyvä tunnelma ja hauskaa. Ja sitten siellä äijäraveissa tietenkin niin kuin siellä mennään myöskin kyllä sillä peli edellä ja kieltämättä toi noutopöytä tulee vähän erilaiseksi sitten sinne miesten raveihin, mutta varmasti niin kuin tunnelmaa riittää kummassakin tilaisuudessa ihan hyvin. Okei, kiitos.